Ai siis miten leirillä on mennyt tähän mennessä? Niin no, asiat ovat tähän mennessä menneet vähän kaksijakoisesti. Enemmän tai vähemmän hyvin ja huonosti. Kuumella Simotto on täällä bruukattu toimii, et tytöt majottu tohon punaiseen rakennukseen tossa ja sit pojat menee tonne päärakennuksen puolelle. Kari, mä oon ettinyt sua joka paikasta. Meillä piti olla se palaveri. Mä osaa. Mitä tälläkin on tekemistä oikein elämän kanssa? Lukee tää kirjas vaan. Mä en tiedä mikä se on Mariini. En mä koskaan kuulla. Joo, seuraavaksi leikitään leikki nimeltä Hippa. Eli säädöt kuuluvat seuraavalaisesti. Okei, okay. Tuossa noin oppituntimatkut nyt on. Ja mä vien nää nyt luokkaan. Ei oo vaikeet. Joo, eli mennään leikkiin tuohon pihalle, niin pistäkää jotain kivaa vaatetta päälle, että on mukava liikkuu, niin 10 minuutin päästä. Hyvällähän se näytti. Mä oon 4 isossa tulos meni ilahduttamaan tonne leiriin. 4? Kyllä niitä pitäis 5 olla. Etkä se sano, että mä osaa laskea. Kysi 4 niitä on. Ei, kyllä sinne piti 5 tulla. Kuka se 5. iso nyt sitten oikein on? Moi, mä oon Arska. Arska! Arska on jätkä. Arska? Ei kai se Arska vaan täällä on. Arska! Arska. No niin Arska. Arska! Kuules Arska. Arska. Se on Arska. Arska. Tai